Haluaisitko asua täällä? Ai. Jari Mölsä on rovaniemeläinen kiinteistöalan yrittäjä, joka on jo pidempään etsinyt loma-asuntoa Turkista. Viime matkallaan tämä 4 lapsen isä ihastui Alanian Konakliin, josta hän etsii nyt asuntoa kiinteistövälittäjä Ulpu Ahon avulla. Mitäs sä nyt oot miettinyt tuosta asunnosta tai yleensä asunnon ostosta, että mitkä sulle on semmoiset tärkeimmät kriteerit? No viimeksi kävin, silloin repäs kuukausi sitten, kierrettiin kaikkia noita muita ja käytiin Konaklissakin ja mulla oli silloin lapsi mukana, vanhin lapsi ja ensinnäkin se on sijainniltaan hyvä, siitä on lapsiperheellä helppo lähteä mihin vaan. Se ei ole minkään kaupungin ihan keskustassa ja totta kai siinä on ihan merenranta, se on niinku aivan huippusijainti. Ootko sä sitä budjettia miettinyt, että minkälaisella haarukalla oltaisiin liikenteessä? En minä sitä budjettia niin tarkkaan ole miettinyt. Tärkeimpänä minun mielestä on ehkä semmoinen sijainti ja toimivuus siinä on. Konakli on Alanian kaupungin osa, joka tunnetaan erityisesti vihannesmarkkinoistaan. Ensimmäinen Ulpun valitsema kohde on tanskalaisarkkitehdin piirtämä Sunset Beach Residence VIP. No niin, ja ei muuta kuin peremmälle. Elikkä tässä on tosiaan eteisalue ja mennään heti tänne peremmälle. Siis tää oli kalustettu setti. Joo, eli tää on meidän tämmönen näyttöhuone. Eli tosiaan kyseessähän on kattohuoneisto. Ollaan 2 kerroksessa. Pinta-alaa tässä on yhteensä 120 neliöä plus sitten 3 parveketta, eli 45 neliöä tulee sitten lisäksi siitä parveketilaa. Nyt kun ollaan tässä keittiössä, niin kun näet, tässä on kodinkoneita, on tiskikonetta, uunia, hellaa, jääkaappia, pakastinta, niin ne kuuluu tähän hintaan, asunnon hintaan. Kyllä. Sille asteelle kalustettuna saa pitää niinkö? Aivan. Paljon täällä on hinta sitten? Tää on 259 000 €. Näin, olepa hyvä. No Eli tästähän on noin 300 metriä suurin piirtein tuohon merenrantaan. Joo. Ja siellä on sitten kaikennäköisiä vesiurheilumahdollisuuksia. Joo. Tää on just niin kuin sanoit, että lapsiystävällisyyttä, niin tuossa on ihan omat tommoset leikkikentät ja kunnon altaat. Ja... Aivan. Sitten tuolta yleisistä tiloista, niin sieltähän löytyy saunaa ja turkkilaista saunaa, kuntosalia, sisäuima-allasta. Alaniahan tästä on suurin piirtein semmoisen 8 kilometriä ja sitten tuohon Konaklin keskustaan on 2 kilometriä. Sieltä löytyy kaikennäköisiä palveluita. Tässä on se mukava puoli, että se ei ole pelkästään meri, vaan kun ajatellaan, että kun tulee ilta ja tuolla on kylä täynnä valoja, niin on muutakin katsottavaa kuin tuo musta ja pimiä meri. Suurin osahan tässä on, jos naapureita mietit, niin asukkaita on suomalaisia, norjalaisia, ruotsalaisia, tanskalaisia. Sehän on tämmöisen jääkiekon MM-kisa-aikaan niin mahtavaa, että on vähän pohjoismaista kansallisuutta. Aivan. Saa pikku painit pystyyn tuolla platolla. No ei nyt sentä. Mennään sitten katsomaan. Tässä on tää alakerran makuuhuone.
Oma parveke löytyy No sieltä. se on Suomessa harvinaista. Ja tähän paistaa aamuaurinko. Niin tietenkin tuolle laskee, se nousee jostain tuolta. Kyllä. Mites tuossa tuo Jallatorni, onko toi lähitys siitä? No se on lähin minareetti kyllä moskeija siitä. Että kyllä sieltä ehkä vähäsen kaikuu se ääni, mutta ei kovin luja. Maassa maan tavalla. Maassa maan tavalla nimenomaan. Suomessa on silloin yökerho paukkaa. Nyt mennäänpä sitten tänne toiseen kerrokseen katsomaan. Ja kiviporrasta. Kiviporrasta kyllä. Ei natise eikä pauku. Eli täällä on vielä tämmönen pukeutumis kautta vaatehuone. Joo, siinä on se säilytystila. Löytyy tavaroille, vaatteille. No, toi on aika bonus kans. Ja sitten tosiaan tässä makkarin yhteydessä löytyy sitten tämä toinen kylpyhuone. Eli poreamme, ja siitä kun avaa verhot, niin voi vielä ihastella maisemaa. Tässä kun tein poikata pullon viiniä, niin... Älä muuta saa. Eikö se ole vähän se loman tunnelma? Joo, kyllä. Eli tässä on ylimmän kerroksen parveke tänne meren suuntaan. Eikä tarvi lähteä välttämättä huilaan tuohon. Tässä vähän ottaa pronssia iholle. Jos haluaa vähän semmoista yksityisyyttä niin sanotusti, niin tännehän itse ei tässä näy. on muuten hyvä vetää rajatonta rusketusta, kun tähän periaatteessa näkyykö juuri mistä. Ei. No ei oikeastaan, koska tässä on vähän tätä reunaa kuitenkin. Niin. Tää on niinku ihan, tähän paratiisi tämmöinen. Tuntuisiko, että tässä olisi riittävästi tilaa? Kyllä, varmaan tilaakin on. Ja, pitää nyt katsoa. Tää on niinku hyvä vaihtoehto. Niin. Katsotaanko tuosta toi kolmas makuuhuone, Katsotaanpa se vielä. miltä se näyttää. Otetaan sekin turkismuokkaama. Tällaista. Niin, täällä on tätä kattuvista. Tää on semmoinen, mistä tenavat tykkää. Tiedätkö Jari mitä? Täällä olikin neljäs parveke. Mä sanoin sulle 3. Niin oli puhe. Joo. Mutta eikö se ole mahtava juttu, kato? Täällä on vielä näin järkyttävää syvyyttä. Siis tässä on loistoparveke. Mitkä on fiilikset? Kyllä jos tätä tarjosta lähtisin tekemään, niin kyllä me en niinku nielemättä tuota hintaa. Kyllä me pallottelisin sen pikkasen. No se on tietysti, siitä voidaan aina vähän neuvotella, että se on tää kaupankäyntikulttuuri täällä Turkissakin, että mihinkä se sitten siitä lähtee. Mut sittenhän mä näen, että onko ne oikeasti myymässä. Sitten hei, semmoista tietoa yleisesti, että tässä on toi langaton internetti käytössä ihmisillä, asukkailla, sekä sitten suomalainen TV-kanava TV Finland näkyy sekä muita pohjoismaisia televisiokanavia. Allasbaari. Täällä on asukkaita. Hello! Hello! Oh, thank you! Ystävällisiä naapureita. Kiitoksia. How are you? We are very fine, thank you. Enjoying life. That's great. Yeah. Hey, guys. Come to see the ice hockey tonight. Barcelona. Where? Ice hockey. Ice hockey. Yes, between Finland and USA. No, Finland and USA. Okay. Oi. Finland will win. That's gonna be a good match. Of course Finland. But where is Norway? I don't know. Fuck Norwegians! No, asiakas vaikuttaa kyllä tosi kiinnostuneelta, että pidetään peukut pystyssä, että kaupat tulis. Jari ottaa aika lisän ja lähtee tutustumaan Conakryyn omin päin.
Henna testing. Vanhana mansikkakauppiaana niin lämmittää syvästi syväntä tämmönen, että saa vielä maistella jossakin. 3 lira. How big? Litra or what size? Tässä on vähän matkasyötävää saapi, niin saa vitamiinipitoisuuden kontiksi. Yleensähän täällä kannattaa tingata kaikesta. Mut nyt oli sen verran hyvin, ettei nyt edes kannata alkaa tinkaamaan edullisia. Itellä on semmonen periaate, että apteekki, viinakauppa ja ruokakauppa on kauppoja, missä en tinkaa, mutta nää on kyllä komeita mansikoita. Mikähän tää olisi lajikkeeltaan? Sefyriä. Kyllähän tässäkin hinta selviää, vaikka kielimuuria tuntuu olevan puolia toisia. Turki EU-hun menosta sitten en tiedä. Sehän lyöpi semmosia rajoitteita aina, että voi olla parempi kuin ei ehkä menisi. Ajatellaan tämmöistä torikauppaa. Tappaa hyvän kulttuurin. Joku sanoo mukaan, että puolet voi vähintään tingata, mutta se on ihan pötyä. Jos ne pyytää 50 jostakin, niin tarjoat 10 tai 15. Se tuu kauppaan, niin puolta 1 liralla ja kohta ne juoksee perässä. Ja jos ne haluaa myydä, niin nehän myypi sen. Et asuntokaupassa se ei välttämättä on niin, koska näitähän myydään määrällisesti paljon enemmän taas. Jotain hilipetööriä, aurinkolaseja ja paitoja kuin asuntoja, mutta varmaan siinä tinkinvaraus siinä asunnossakin pakko olla. Pizza service. Jari Mölsä on 4-lapsisen perheen isä Rovaniemeltä. Hän haaveilee loma-asunnosta Turkin Rivieralla. Morjesta. Terve. Kävitkö Konaklissa? Kävin vähän markkinoihin katsomassa, ne oli vähän eri kuhina kuin Rovaniemen markkinoilla. Oliko mukavaa? Jari on ihastunut Ulpun esittelemään Sunset Beach Residencyin. Vain hinta mietityttää. Ulpu esittelee Jarille samasta kiinteistöstä edullisemman vaihtoehdon. Niin, ei muuta kuin peremmälle. Joo. Niin, tää on tässä tämmöisessä niinku pihatasossa. Joo, eli nyt ollaan yhdessä tasossa. Eli tämähän on taas olohuonekeittiöyhdistelmä, jossa me nyt seistään. Joo. Eli samanlaiset tavallaan systeemit, kodinkoneet kuuluu hintaan, samalla lailla ilmastointilaitteet. Semmoisia pieniä yksityiskohtia olikin puhetta tuosta lattialämmityksestä, eli se on myös tässä asunnossa. Sitten toinen asia nyt, jos mietitään esimerkiksi eristystä, tässä kuitenkin näitä asuntoja on vieressä. Eli kun ovet, ikkunat on suljettuna, niin semmoinen systeemi on, että ääni tavallaan pysyy sisällä, ääni pysyy ulkona. Samoin tein, jos puhutaan lämmöstä, eli kylmästä, kuumasta. Minkä hintaluokan tämä oli? Tämä on 139 000 €. Katsotaan, kun näkyy Makesin meri. Et vaikka ollaan tässä Nurmiplatan tasossa, niin aivan huikea tuo näkymä. Oh. Lapsiperheillähän tämä on sillä ideaalinen, koska ei ole just niitä rappusia ja pääsee tavallaan suoraan, tuossa on lasten leikkipaikkaa ja sitten pääsee uima-altaalle. Ja on vähän sitä omaa puutarhaa niin, tavallaan nurmikkoa. Eli tässä kuuluu molemmat nämä terassit tähän samaan asuntoon. Niin joo, se on niinku tuolta. Kyllä. Tää näyttää kanssa aika siistiltä. Mutta tää on 78 neliöä. Ja kun miettii tuossa, että siihen ensimmäiseen asuntoon verrattuna, niin jos tulee appiukko ja anoppi kyllä, niin mihin minä ne laitan, jos mulla tämmönen olisi vaan sitten. Mitenkäs katsotaanko me tuosta makuuhuoneen läpitte? Eli tässä on nyt ensimmäinen makuuhuone. Tänne mahtuu se sänky niin kuin makuuhuoneeseen yleensä kuuluukin. Täällä oli se puutarhuri, joka hoitaa kaikki nämä. Ei tarvitse niin kuin Suomessa, jos on tämmöinen, niin itse. Kyllä, itse asiassa täällä on puutarhuri on 6 päivää viikossa töissä, eli hoitaa kaikkia yleisiä alueita. Tästä päästään toiseen makkariin, kyllä, eli vierekkäin. Suurin piirtein neliömääräisesti samansuuruiset. Täältä löytyy sitten kylpyhuone. Aha. Eli täällä on pyykikoneet ja... Kyllä, pyykinpesukone, vesivaraaja ja sitten poreamme suihkulla.
Toinen kylpyhuone tai pienempi WC on sitten tuossa eteisessä, josta tultiin sisälle päin. Niin tää on enemmän tämmönen WC-tila. Se on ihan WC kyllä. Joo. Mut niitä pitää 2 ollakin. Aina joku puuteroi nennää tai muuta. Älä muuta saa. Niin. Pienenä yksityiskohtana niin on ovipuhelimet. Eli tästä nähdään, että kuka tuolta ulkoa on oikein tulossa sisälle. Kuka sitä voisi olla? Pizza service. Sä kerkeät ite kyllä joka paikkaan. Oi välillä aika sentään. Kameroista puheen ollen, niin itse asiassa tässä Sunset Beachin alueella on semmoiset niin sanotut turvakamerat. Eli jos olet Suomessa, niin voit katsoa, että mitä tällä alueella oikein tapahtuu netin välityksellä. Eli katsoa, että kuinka se oma asunto oikein voi. Kai se on salasanan takana. Se on salasanan takana, kyllä. Yksin rollaa tuolla allasalueella, niin emäntä kahtelee kotimaassa, että mitä se isäntä touhuu. Ulpulla on takataskussaan vielä yllätys Jarille. Katoppas Jari, tää on nyt kuule mun yllätys. Tähän on tulossa meidän uusi projekti kyllä, eli tosiaan marraskuussa aloitetaan uutta rakentamaan ja sä niin tykästyit tuohon Sunset Beachiin, niin tää on nyt vastaavanlainen, mutta pikkasen pienemmässä suhteessa, koko suhteessa. Tailan. Jari. Nice to meet you. Tailan on tosiaan rakennuttaja ja visionääri vastaa tästä kyseisestä projektista. We can walk a little bit more this way. Käydään vähän eteenpäin. Minkä kokoisia huoneistoja tänne tulee? He's asking what are the sizes of the apartments, how it's going to be. Sizes are quite similar like the other one that you already seen, Sunset Beach 1, because this is Sunset Beach 2. 2 huone, 3 huone. Eli just samantyyppisiä materiaaleja, laatu on samanlaista, mitä olet jo tuossa aikaisemmin nähnyt. Itse asiassa mulla onkin tässä kuvia jo valmiina. Tästä näet, että kuinka on sijoitettu rakennukset. Kaikki sama, like Sunset. Kaikki sama. Tuleeko se niinku tuohon ilmansuuntaan? Kyllä. They're all looking at the sea view, as far as you can see. We will start here October, because you cannot build here during summer, because this is protection area for tourism, not to disturb. So we cannot make tourism. We can only make landing. That's it. This is block D, okay? Wow. And exactly, wow. Hyvällä säällä tästä näkee jopa Antalian vuoret tuonne 200 kilometrin päähän. And this is the most peaceful area you can find in all Alanya, I think. Biggest reason for that is we are this side of the road, beach side. We are not on the other side of the road. So kids, family don't have to walk from the road to beach. If you can look this one, you can see exactly how the blocks. Just. Yeah. Just one last thing here, you can see, we always show customers. You only buy one apartment as a customer. I buy a lot of big land with a lot of money. So I'm more careful than customers. I always choose what is in front of me, what is behind me, what is next to me. No surprises in the future, for me and for my customers. Eli tärkeää on nimenomaan se paikka, mihinkä asuntoja tehdään. Että mitäs mieltä olet, mitkä on fiilikset? Jos ajattelet, että suhteessa, nyt kun oltiin tuossa Sunset Beach 1:llä, että asunnot tulee olemaan samantyyppisiä, mutta sijainti on pikkasen lähempänä Viemerta. Sijainti tässä on ehkä, ei voi sanoa, että parempi, mutta kans aivan huikea, jos oli tuossa äskeisessäkin. Mutta minkä hintaluokan? Lähtöhinnat on tuolta 139 000 eteenpäin.
koska tämä on nyt uusi aloitettava kohde, niin saisit itse valita kaikki keittiömateriaalit, lattiapinnat, sun muut omassa mielessä mukaan. Miten se menee tässä sitten se kauppa? Ottetaanko sitä aina sitten niin pala kerralla, kun se etenee se projekti vai? No kyllä tavallaan, kun puhutaan tämmöisestä niin sanotusta off-planista, niin se menee juurikin sillä tapaa. Eli on tavallaan pieni semmoinen käteis- tai varausmaksu niin sanotusti, joka maksetaan. Ja aina sen mukaan, kun rakennushanke etenee, niin sitä mukaan sitten maksetaan sitä kauppasummaa. Eli samalla tyylillä kuin Suomessa. Aivan. Ja pointtina semmoisena, että täällä käytetään semmoisia, onko sulle tuttuja, kameroita. Eli kun nyt jos olet tästä hankkimassa asuntoa, niin sit voit Suomesta katsoa, että kuinka se rakennustyö etenee täällä Turkissa. Me ollaan nyt nähty tässä 3 erilaista kiinteistöä. Ootko pähkäillyt, että mikä olisi se semmoinen ykköskohde, minkälaiseen ratkaisuun oot tullut? Jaha. Lähdetään siitä, että karsitaan ensimmäisenä pois tuo kakkoskohde. Se oli selkeästi liian pieni. Sitten oikeastaan tiukka vääntö on taas sen ensimmäisen ja tämän viimeisen kanssa. Että kun mulla ei sillä tapaa ei ole kiire tämän kanssa, että mulla tarvitsisi olla heti valmis. Niin kyllä mä ehkä päätyisin tähän 3. vaihtoehtoon. Mutta tuntuuko susta, että me päästäisiin ihan tässä kauppoihin vai mitkä sulla on fiilikset? No ei se aika kaukana ole. Niin. Me voisin sieltä jostakin kattohuoneesta setistä jonkunlaisen tarjouksen heittääkin. Niin, että meinaatko, että päästäisiin kauppoihin? Toivon ainakin niin. Niin. Mutta tinka tulee olemaan kova.